Ollaan pitkään odotettu Jani Laitialaa takas Suomeen Jenkeistä. Jani on ollut siellä skeittaamassa. Nyt saatiin äijä takaisin vihdoin kotikonnuille ja päästään kyselemään, että millaista se skeittaaminen on siellä Amerikan maalla. Mennään vetää Jani kahvit tohon ja jutellaan vähän. Mennään vaan. No oot sä paljon käynyt skeittaa? Oon mä aika paljon. Niin paljon kuin on kerennyt vaan, että kun ei ollut laskuja maksamassa tai muuta hölmöä hommaa. Aina skedeemässä. No mitä se tarkoittaa, kun sä oot rullalautailu ammattilainen? Se meinaa sitä, että ne firmat, jotka mulle antaa ilmasta tavaraa ja antaa rahaa, ne antaa sitä just sen takia, että mä edustan niitä. Esimerkiksi on nyt tässä haastattelussa sitten toureja, eli demoja, näytöksiä paljon ja pitää ottaa lehtiä, kuvia ja kuvaa hyvä videopartti. Ja tietenkin skaboja siinä välissä. Sitten niillä on aina Jenkeissä nimmarikirjoituksia eri kauppoihin ja muita. Mitä lafkoja sä edustat sitten? Mä edustan firmi, mikä on tässä näin. Se on Lance Mountainin firma. Sitten Spitfire, Indie, Rusty. Mitä kaikkea sä saat niiltä? Hyvää mieltä ja ilmasta tavaraa ja palkkaa. Mullahan ei ole itse asiassa nyt vielä mitään todellista kenkädiiliä tässä vaiheessa nyt olemassa. Vähän haistellaan ilmaa ja pari haastattelua tulee ulos, niin eiköhän se onnistu. Onko se silleen, että firmat aina sit katsoo noista haastatteluista, lehdistä ja videolta, että kuka on sen hetken kovin jätkä ja sitten ne soittelee perään? No ainahan se on silleen, että silloin jos sulla ei ole tullut haastattelua tai sulla on käynyt silleen, että sulla on mennyt joku polvi ja sit loppuu sopimus ja se on jo vuoteen näkynyt, niin ei kukaan susta kysele eikä mitään. Ja sit kun sulla tulee pari haastattelua ulos, niin heti kun rauta on kuumaa, kaikki yrittää soitella, vaikka ne ois sut eka dumannut. Et se on niin jenkkimaailma, niin bisnestä kaikki siellä. Vaikka se skedeysosa siinä onkin hienoa, niin siihen liittyy paljon kaikkea huonoa. Kyllä te tiedätte, kun duunissa on pomoja ja muita, et ei se aina ole ihan vaan hillumista ja rilluttelua. Kyllä siellä pitää jotain tehdäkin. No mikä on se kaikkein hienoin asia ammattilaisuudessa? No just se, että ei tarvii herää tiettyyn aikaa töihin ja voi ottaa ihan rennosti ja sit kunhan vaan hoidat sen homman, että saat temput päälle, kun meet ottaa valokuvia ja kuvailee, niin siinähän se paine just on, että kun sä meet tulos niiden valokuvaajien kanssa, että jos et saa sun temppui päälle, niin ei ne montaa kertaa tuu sunkaan ottaa valokuvia ja hymyile mukaan. Et kyllä sun pitää sit jotain niillekin antaa, koska muutenhan ne hukkaa aikaa suhu, vaikka se niin sairasta onkin. Mikä on kaikkein ärsyttävin juttu sit ammattilaisuudessa? No just semmonen, että jos sul käy, että esimerkiksi sul menee polvi tai menee ihan mikä vaan nilkka, niin ei kukaan anna sulle anteeksi sitä, että sulla on mennyt nilkka, että sä et voi nyt kuvaa vaikka videopätkää, mikä pitäisi tulla puolen vuoden päästä ulos, vaan sul pitää olla ne jutut. Tai sit se voi olla hyvinkin, että moi moi. Sitten jos sen potkii sut tulos jostain firmasta ja on silleen, että joo, ei tästä tule enää yhtään mitään. Ja sit sä oot, että hei jätkät, mulla meni nilkka. Että eikö tää pidä olla ihan skeittipohjasta meininkiä ja jengi kumminkin vähän niinku respektaa, että kyllä nyt tässä lajissa menee välillä paikat paskaksi, niin ei ne ollenkaan ole silleen. Et kyllä sieltä tulee hirveet nihkeilyä ja painetta tosi paljon, että just et ei ne ymmärrä, vaikka ne oiskin lautafirman pomoja ja skedennyt koko elämänsä, niin silti ne haluu imeä susta mehu. Et ei ne voi vaan hymyille lähetellä sulle paketteja. No meidän tyypillinen kuvaussessari on, että se alkaa jo yleensä silleen, että aika aikaisin ja voi olla silleen, että on 5 tyyppiä, jotka haluaa mennä eri spotille ja 5 tyyppiä, jotka haluaa, tai 3 tyyppiä, jotka haluaa mennä eri spotille. Ja sit monesti käy silleen, että jos valokuvaaja on jossain, niin sä et voi lähteä, jos se on jotenkin muiden jätkien kanssa, niin sä et edes halua lähteä sun spoteille ennen kuin se on vapaana. Koska muuten sä menisit videokuvaan ne temput ja sit sun pitäisi tulla periaatteessa takas ottaa siitä valokuva. Se olisi niinku ajanhukkaa itsellekin, että mieluummin sit odottelee sitä valokuvaa ja vaikka pari tuntia, että sä saa hommat hoidettua muiden kanssa. Kuinka paljon sä saat vaikuttaa siihen, että mitä niille kuville tapahtuu sen jälkeen, kun ne on otettu? Siis sähän vaikutat itse jo siinä asiassa, kun
sä lähdet niitten kanssa ottaa valokuvia. Siellä on tosi paljon valokuvaajia, jotka ottaa vaan tiettyihin lehtiin. Et ne on niinku palkattu tietyille firmoille. Et kun sä soitat niille tyypeille, niin sä tiedät jo, että okei, että nyt mä otan vaikka Thrasheriin kuvan. Mä soitan tälle jätkelle, tää on Thrasherissa duunissa. Siinä vaiheessa se menee Thrasheriin. Ellet sä sit halua sitä johonkin mainokseen, sit sä saat vaikuttaa. Mut ei ne halua antaa sitä mihinkään muihin lehtiin. Et se on niinku niitten sitten, et kun se on otettu. Et jos sulla olisi vaikka haastattelu tulossa toiseen lehteen ja sä kävisit Thrasherityypin kautta jonkun tosi hyvän jutun, niin ei ne kyllä. En mä näe sitä, että ne antais sen jutun vaan toiselle lehdelle, vaikka sit maksettais. Et me saatiin tää kuva ja tää on meidän ja ne käyttää sen, vaikka sua harmittais. Mut sit toisaalta se on sun ihan oma vika, että jos et saa mennyt niitten muiden jätkien kanssa ottaa sitä kuvaa. Mä näin sellaisen tourivideon, missä sä olit ollut aika pitkään reissus Vigerin ja muiden pelimiesten kanssa. Kauan se touri kesti? Oliks meillä 28 päivää, oliks meillä 19 vai 18 demoa. Et siis se oli ihan sairasta meininkiä. Herätään aamulla, ajetaan 4 tuntia demopaikalla. Skedetään demo, kaikki on ihan poikki ja sen jälkeen ajetaan vielä 6 tuntia ja otetaan hotelli. Ja sama homma uudestaan ja uudestaan, et ei siinä niinku paljon lepopäiviä tullut, jos laskee. Onks koko Amerikka nyt sit käyty läpi? Ei oo ihan kokonaan, mutta suurimmaksi osaksi. Varmaan nyt tänä kesänä lähtee sekin loppuosa, mitä mä en oo käynyt läpi. Onko se aina yhtä siistiä lähteä sinne reissuun vai tuleeko koti-ikävä? Totta kai siellä tulee koti-ikävä, kun vähänkin pidempään oot ja omat kaverit täällä ja muuten. Kyllä tää on ihan paras paikka, kun on maailmassa kiertänyt, vaikka tää monesti kaikille tuntuukin, että ei täällä jaksa olla nuorille ja et paskin paikka ikinä, mutta kyllä täällä on kaikki hommat aika hyvin verrattuna muualle maailmaan, että ei auta valittaa. Jos joku lähtee jenkkeihin ja pyrkii ammattilaiseksi siellä, niin pitääkö siinä olla suhteita vai pystyykö sen tekemään ihan omilla? Kyllähän kaikki lähtee suhteista, oli se ihan mikä juttu vaan, että kyllä siellä pitää olla joku, kenen kanssa voit mennä, joka saa ne valokuvat ja muut mukaan. Et jos sä soitat vaan jollekin lehdelle, hei mä oon Teppo Suomesta, tuottaa valokuva, niin kyllä ne siellä naureskelee. Et mä oon nyt Kaliforniassa käymässä, että tuottaa valokuvaa. Laitetaan tää lehteen, tästä tulee oikeasti hyvä juttu. Sitten sieltä tulee fiftari-piknikki. Niin no, en mä tiedä. Ne vaan musta tuntuu, että ne naureskelisi ihan hyvin siellä. Vaikka kuinka hyvin osaiskin, niin kyllä sun pitää silti niinku rakentaa se sun oma tie sinne ylemmäksi. Et kyllä mullakin on tässä paljon hommaa vielä tekemättä, mitä pitäisi tehdä.